etuja, ihan tosi konkreettisia etuja, joilla jo on kaikkien tutkimustenkin mukaan esimerkiksi noin 20% keskimäärin parempi elintaso kuin kaikilla muilla suomalaisilla. Se on lainsäädännöllinen idea. Miksei me aleta purkaamaan tätä etua? No just niin kuin Umaja sanoi, niin fakta on se, että ei ne itse halua näistä saavutetuista eduista luovuttaa, jolloin meidän on pakko itse oppia ja nähdä politisoitua tässä asiassa, että jos ei muuta sitten aletaan oikein urakalla äänestää perussuomalaisia, niin johan tämä homma alkaa muuttua. Jari Halonen, tässä on se keskustelussa tavallaan se ongelma, että kun sanot, että ne ja he, niin ikään kuin suomenruotsalaisiakin on aika heterogeeninen porukka. Tuonne Kultakuumeen nettisivulle on ilmestynyt poikkeuksellisen pitkä, meidän mittapuullamme poikkeuksellisen pitkä kommenttiketju, ja siellä muun muassa joku sanoo, että hän on ihan tavallinen duunari, suomenruotsalainen, yhtä köyhä ollut kuin suomalaiset ikään. Eli tavallaan tässä on niin kuin, se totuus suomenruotsalaisista on aika monenkirjava kuitenkin. Se on selvä asia. Tämä ei ole mitään, mitä mä puhun, ei ole henkilökohtaista mitenkään. Tämä ei tapahdu mitenkään. Mä oon voinut riidellä suomenruotsalaistenkin kanssa tästä asiasta, mutta se on täysin niin kuin semmoista keskustelevaa riitelyä. Me ollaan jotain mieltä. Ei tässä ole mitään tämmöistä. Tämä on vaan yleensä, ei Umajakaan puhunut sitä tai kukaan fiksu, että taas jotenkin, että sinä ja sinä. Vaan se on tämmöinen yleinen eetos, että me ei niin kuin nähdä. Että kyllä mä kaikkein eniten toivoisin, että tämmöiset niin kuin hyötyvät pienet vähemmistöt, jotka nyt tässä tapauksessa on suomenruotsalaiset, mistä keskustellaan, niin että ne itse niin kuin tajuaisi. Että eihän tässä ole mitään järkeä, että miksei me pudoteta, tullaan siihen samalle linjalle kuin kaikki muutkin on. Siis lainsäädännöllisesti. Ihan kaikki oikeudet, samat asiat, muidenkaan nostetaan saamelaisten ja muiden oikeukset meidän tasolle. No jos se on rahallisesti mahdotonta nostaa aina niin samalle tasolle, kun kansakunta ei pysty maksaa sitä, niin sitten lasketaan kaikkien taso, mutta niin, että kaikkien taso on samassa asiassa. Eikä niin, että meillä on joku erityinen ryhmä muka historiallisista seikoista, joka nyt on ihan vitsi tänä päivänä, niin kuin mihin viittasi Umaja Aapo-Hanna. Eli sitten vielä mä tähän haluan sanoa, että miksi mä tässä nyt sanon tästä asiasta, tietäen, että tämä on tämmöinen niin kuin kiuas, johon mä oon heittämässä bensaa. Sen takia, että kyllä tässä täytyy uskaltaa sanoa. Että se vähän meinasit viittaa siihen, että esimerkiksi tämmöisen eetoksen on niin kuin varastanut vähän perussuomalaiset. Mä en ole perussuomalainen, mutta mä oon silti samaa mieltä kuin aika useat niistä tyypeistä. Että ne on nähnyt tämän jutun, että ei tässä ole oikein järkeä. Mä oon myöskin ollut paljon lähellä sellaisissa pienissä kunnissa, missä on RKP on siellä niin kuin valtapuolueessa. Ne on erittäin hankalia ne jutut. Ne RKPn politiikka on hyvin nationalistinen. Se on aina ensimmäisenä prioriteettina heidän omat oikeudet ja kaikki muut tulee vasta sen jälkeen. Ja kyllä sen poliittinen kulttuuri pitäisi muuttua, jos ei hyvällä, niin sitten väkisin, että ei muuta kuin lippu tai äänestysluukulle. Jari Halonen, toinen seikka, johon kiinnitän huomiota on se, että kun tässä puhutaan nyt oikeuksista ja laista ja näin poispäin, niin tietysti yksi vasta-argumentti voisi olla se, että pitääkö jonkun oikeuksia heikentää ikään kuin, jotta toisten oikeudet paranevat. Eikö se ole vähän tämmöinen inhorealistinen tapa parantaa vaikkapa jonkun pienemmän vähemmistön oikeuksia? Sä oot oikeassa hyvä, että mä äsken viittasin siihen, että se idea menee näin, että sen takia RKP ei ole valmis nostamaan näiden kaikkien muiden vähemmistöjen oikeuksia heidän tasolleen, koska siihen ei ole rahaa. Siihen tämä valtaväestö ei suostu siihen. Siis me ei suostuta maksamaan, niin kuin, että kaikkien oikeudet... Se olisi niin kallista. Niin, koska silloin kaikkien vähemmistöjen oikeudet olisi paremmat kuin meillä itse valtaväestöllä. Eihän se ole reilua. Me halutaan, että ne oikeudet tulee samalle tasolle kuin valtaväestö. Mä luulen, että jokainen suomalainen on valmis antamaan suomenruotsalaisille ja kaikille muillekin suomalaisille samat oikeudet kuin meillä kaikilla on. Sekä kielellisesti että kulttuurillisesti. Sitten vaan kysymys on siitä, että nyt aletaan laskemaan näitä asioita, mihin tämä raha menee. Miksi tässä on näitä havaintoja, kuule olisi hirveän iso jono siitä, että miten se näkyy, että suomenruotsalaisilla on huomattavasti parempi lainsäädännöllinen järjestelmä tai tämmöinen järjestelmä tässä näin. Mihin lakiin erityisesti, anna joku esimerkki,
puuttuisit tai mikä on jotenkin epäoikeudenmukaista kokonaisuuden kannalta? No, en mä oikeastaan sanoisi. Mä katsoisin vain demokratian puolelta, että sanotaan vaikka mä toivoisin, että politiikassa tarpahtuisi jonkunlainen muutos tässä ideassa, että esimerkiksi vaikka kokoomuksessa ymmärtääkseni jäsenistö on pakkoruotsi vastainen, mutta puolue ei. Eli siellä on pieni diktatorinen suomenruotsalaisvärinen johto, joka haluaa pitää kiinni tästä. En tiedä miksi, mutta se ei ole demokraattista. Demokraattisessa valtiossa eletään demokraattisesti ja kyllä mä uskon siihen niin kuin hyvyyteen ja uskon siihen oikeudenmukaisuuteen, että eivät mä oon ensimmäinen, joka lähtee marssimaan heidän lippunsa mukaan ja eturiviin, jos heidän oikeuksia alennetaan yhtään niin kuin valtaväestön oikeuksien alapuolelle. Mä oon ensimmäisenä siellä taistelemassa, se on ihan saletti, mutta kun nyt ei ole näin, nyt on niin, että meillä on tämmöinen muutaman prosentin niin kuin, tavallaan kastijärjestelmän tämmöinen kummallinen ilmentymä, 1000 vuotta vanha ilmentymä, josta ei ikään kuin pääsisi eroon sen takia, kun se on esimerkiksi tabu. Siitä ei uskalla kukaan poliitikko sanoa suoraan, koska se saa leiman siitä ja sen jälkeen se on poliittinen itsemurha. Elokuvaohjaaja Jari Halonen, kiitos haastattelusta. Kiitos paljon. Ja jos kuulijalla heräsi tästä ajatuksia, kommentteja, niitä voi käydä heittämässä tuonne Kultakuumeen nettisivuille kommenttiketjun jatkoksi tai sitten lähettää sähköpostia toimitukseen osoitteeseen kultakuume@yle.fi. Viime torstai-iltana tältä kanavalta kuului tuoreita jazz-säveliä. Tuolloin kuultiin Umon Kyky 2012 kilpailun finaali. Siellä kuultiin muun muassa kappaleita Aretha Franklinilta ja Stevie Wonderilta, mutta voitto heltisi kuitenkin aivan omalla sävellyksellä. Kilpailun tuomaristo valitsi voittajaksi Jorma Kalevi Louhivuoren, joka esitti sävellyksensä New Wave ja Why Nighttime is Better for Intensive Jam. Louhivuori nappasi voitollaan solistipaikan Umon ensi vuoden Helsingin konserttikiertueelle. Lisäksi Umo teettää 4 voittajan valitsemasta kappaleesta Big Band-sovitukset, jotka Louhivuori sitten saa omaan käyttöönsä. Ja tässä taustalla kuuluu Jorma Kalevi Louhivuoren sävellys New Wave, esittäjänä säveltäjä itse ja Umo, kapellimestarinaan Antti Rissanen.